rock and roll ja festivaali vuosi Vetvet 2024 auki, mikä meininki! Ai että, kielen pauteella. Nyt naaditaan. Lasikko mukaan. Sen verran tähän taustatusta ennen kuin pääsi musiikkimaailmaan mukaan ton Tikon myötä, niin enollani oli LP-levyjä ja kasetteja. Ja ensimmäinen musiikki, mitä sieltä koskaan on tullut kuunnettua, Kissin Lankaan. E-kasetti. Nyt soitetaan. Saakkaan. Joo. Kitarassa Tuomo Niemonen ja oman elämänsä itse Teo Puisto. Sitten kun tuli se aika, että sai ostaa omia C-kasetteja kirjastojen kaseista Sovion kanolta. Ja sehän oli Kissiä, mutta ei yle. Tämä ei ollutkaan sitten se asylun.
kasetti, josta tämä kappale oli. Ja sitten sitä kuunneltiin. Siinä oli musiikkivideo, mistä se itti ja yhdellä.